Seuraavana on tarkoitus nyt puhua vähän kasvatuksesta ja rakenteista. Tällainen rakenteellinen näkökulma tähän kasvatuksen kenttään. Siis kasvatusta on vähän kaikkialla. Kulttuurimme sisältyy rakenteita, aineellisia ja henkisiä. Ja meidän on elettävä näiden rakenteiden keskellä ja niiden ehdoillakin. Meillä on täällä myös sellaisia rakenteita, joilla on ollut joskus ihan tämmöinen kasvatuksellinen merkitys, mutta me ei enää vain tiedosteta sitä, me ei tunneta tätä taustaa. Sitten toisaalta on niin, että koko ajan muodostuu uusia rakenteita, aineellisia ja henkisiä, jotka lähes väistämättä vaikuttavat kasvuympäristöön. Nyt tämä kasvatuksen suhde, eli yleensä nyt puhutaan kasvattajista, niin suhde näihin rakenteiden maailmaan, niin se voi olla joko tietoinen tai tiedostamaton. Eli me voimme tiedostaa sen, että okei, tällä on nyt jotenkin kasvatuksen kannalta niin jotain tekemistä, tai sitten se voi olla tiedostamaton, että okei, näin vain nämä asiat nyt on, eikä mietitä ollenkaan sitä siitä näkökulmasta, että mitä merkitystä sille kasvatukselle on tästä nimenomaisesta rakenteesta. Ja jos se on tietoista, niin silloin rakenteita voidaan ylläpitää tai uudistaa ihan näin kasvatuksellisista syistä, niin todeta, että nyt kasvatus ei onnistu, koska meillä on tämmöinen rakenne olemassa, uudistetaan se. Tai sitten voidaan luoda uusia rakenteita tai ylläpitää niitä ymmärtämättä, että niillä itse asiassa on ihan oikeasti kasvatuksellisia seuraamuksia. Olisi oikein hyvä, jos kasvatusalalla työskentelevät ymmärtäisivät, että vallitsevat rakenteet, ne jotka on siis voimassa tällä hetkellä, niin ne vaikuttaa ihmisten käyttäytymiseen ja toimintaan. Nämä rakenteet suosii tietyn tyyppistä toimintaa ja käyttäytymismalleja ja avaten näin samalla erityisen kasvuympäristön. Vaikuttaa siltä, että kun säädetään uusia lakeja, ohjeistuksia tai toimintamalleja ja otetaan niitä käyttöön, niin yleensä ei ajatella, että miten nämä vaikuttaa sitten kasvuympäristöön. Nyt vähän käsitteistöä. Elinympäristön rakenne, siis tällä nyt tarkoitan semmoista rakennetta, joka on läsnä meidän tässä maailmassa, jossa me elämme, jonka me tiedostamme, että se on siellä olemassa, tai ainakin jonka me niin kuin otamme huomioon toimiessamme siinä maailmassa. Niin elinympäristön rakenne on ihmisen ajattelua ja toimintaa rajaavia ja mahdollistavia struktuureja, jotka ovat artefakteja. Tuo artefakti tarkoittaa, että se on ihmisen luomaa, se on ihmistekoa oleva struktuuri. Esimerkiksi järvessä oleva kannas, niin se on kyllä eräänlainen struktuuri ja se voi helpottaa ihmisten liikkumista, mutta se ei ole tämmöinen elinympäristön rakenne, se ei ole rakenne, vaan se on vain luonnon muodostelma. Sen sijaan, jos se on käsin tehty se kannas, siinä on ajettu hiekkaa ja tehty vaikka polku siitä menemään sitten yli, niin silloin se on jo rakenne. No niin, aineellisia rakenteita voivat olla esimerkiksi just tämmöinen maakannas, järven poikki, kapeikkokohdan poikki. Se voi olla silta, polkupyörä, valokaapeli, koulu, sairaala, kenkä, tori, puisto ja polku. Ja näillä rakenteilla ihan oikeasti niin aika monesti näistä löytyy yhteys kyllä kasvatukseen. Esimerkiksi kenkä, siitä oli puhetta tuo Alikin koulun yhteydessä, että jotkut lapset ei päässyt kouluun, koska heillä ei ollut kenkiä. Polkupyörä niin se helpottaa koulussa käyntiä selvästi, se on siihen liittyvä.
Ja muutoinkin, niin äkkiseltään katsoen kaikilla löytyy semmoinen jonkunnäköinen kasvatuksellinen ympäristö. Avautuu oma kasvuympäristönsä näistä kaikista. Semmoinen kasvuympäristö, joka voi edistää kasvatuksellisia päämääriä tai sitten ei. Sitten on henkisiä rakenteita. Näitä ei ole yleensä käsin kosketeltavassa muodossa, tai ainakin jos on käsin kosketeltavassa muodossa, niin kuin esimerkiksi vaikka kirja, niin siinä olennaista ei olekaan se kirjan muoto, vaan se, mitä sieltä kirjasta löytyy tekstinä. Eli henkinen rakenne on sellainen, jonka tiedostaminen ja tunnistaminen vaatii tietoisuutta. Ja jos tietoisuutta ei ole, niin ne jotenkin menettää silloin olemuksensa. Eli henkisiä rakenteita ovat esimerkiksi erilaiset kertomukset, joita siinä lähiympäristössä liikkuu. Siellä voi olla tämmöisiä pelotuskertomuksia, joilla yritetään estää, että muksut eivät mene vaarallisiin paikkoihin. Tai sitten ne voi olla viihdekertomuksia, ylipäätään semmoisia, jotka antavat viieen siitä, että varo tuommoisessa tilanteessa, ole tarkkana, tai että kyllä tilaisuuden täytyy tarttua silloin, kun semmoinen tarjoutuu ja niin edelleen. Sitten henkisiä rakenteita on kielen sanat. Ne on semmoisia, joita me jaamme muiden ihmisten kanssa, ja nimenomaan näiden sanojen merkitykset, että niin kun sana kun tulee, niin sitten me tiedetään, mitä se tarkoittaa. Tämä on se, joka on hyvin keskeinen osa tätä kasvuympäristöä. Sitten siellä on juoruja, on internet. Siis internet ei enää, että se on valokaapeli, vaan se, mikä siinä valokaapelissa kulkee, tämä data, semmoinen sosiaalinen media, sivustot sieltä, josta pääsee käsiksi valokaapeli pitkin. Se on se henkinen sisältö. Erilaiset uskomukset, teatterinäytös on sellainen henkinen rakenne, kuultu puhe, teoria, opinnäytetyö. Ja opinnäytetyö nyt, niin se voi olla myös aineellinen, eli tämmöinen kirjamuotoinen esine. Mutta se tekee henkisen rakenteessa just se, että mitä sieltä sen aineellisen esineen sisältä voidaan sitten löytää eli lukea. Määräys kuuluu henkisiin rakenteihin. Samoin laki, joka on siis tämmöinen virallinen määräys, sitten rukous ja vala. Esimerkiksi tämmöisiä. Kun todellista katsotaan rakenteiden näkökulmasta, niitä kyllä löytyy todella paljon. Ja me olemme rakenteiden ympäröimä. Ja nämä rakenteet rajaa tai mahdollistaa toimintaamme. Ja nuo rakenteet voivat tukea kasvatusta tai vaikeuttaa kasvatustoimia. Ne voi olla kasvatuksen kanssa sopusoinnussa tai ristiriidassa. Ja kasvatus, mikä se sitten on? Niin tässä nyt annetaan tämmöinen hyvin lyhyt määritelmä. Ihmisen ajattelu ja toiminnan ohjaamista hyvänä pidettyyn suuntaan. Siinä on tavoite, johon tavoitellaan, ja se on hyvänä pidetty. Ja kasvuympäristö taas, se pitää sisällään elinympäristön rakenteet, ja nämä ovat joko sopusoinnussa tai ristiriidassa kasvatuspyrkimysten kanssa. Eli kasvatus tapahtuu aina jossain tietyssä kasvuympäristössä. Ja siellä voi olla rakenteita, jotka edistää kasvatusta, tai voi olla rakenteita, jotka sitä haittaavat. Tämmöinen käsitteistön pikakuvaus nyt tuli tässä. No niin, miten rakenteet meitä sitten kasvattavat? Ennenkin niin vallalla olevat rakenteet, ne jotka meillä on tässä lähiympäristössämme, niin ne voivat kasvattaa väärää. Ja yhtenä esimerkkinä esittäisin tämmöisen ajatuksen, joka oli totta vielä 1700-luvulla. Eli itsemurhaa pidettiin silloin kadotukseen johtavana syntinä, eli ihminen, joka vaipui epätoivoon, se oli kuoleman synti, ja vielä ajautui itsemurhaan, niin se katsottiin, että hän on helvetin oma. Että Jumalan tarjoamaa ja antamaa elämää ei saa itse riistää pois.
niin tämä sai sitten jotkut ihmiset murhaamaan pikkulapsia siinä tarkoituksessa, että he jäävät kiinni tästä veriteosta ja sitten saavat tuomion ja pyöville heidät sitten laittaa pois päiviltä. Näitä kutsuttiin tämmöisiä murhia suisidaalimurhiksi, eli itsemurha tarkoituksessa tehtyksi murhaksi. Ja toiveena on se, että oma henki lähtee. Ja tähän liittyy tähän niin kuin rakenteeseen, semmoinen henkiseen rakenteeseen sellainen tosiaan ajatus, että paitsi että itsemurha oli ehdottomasti kartettava asia, sitä ei voinut tehdä, koska sinä varmasti joutui helvettiin. Niin että voisi jotenkin vielä pelastua, niin silloin yritettiin ottaa joku, tai valitti joku ihminen, joka murhataan, että sitten, koska murhasta oli rangaistuksena kuolemantuomio, niin varmasti kuolee. Ja miksi sitten lapsi valittiin? Se oli tietoinen valinta. Ei ne aikuisia tappaneet, ja minkä takia? Koska paha äkkikuolema on huono juttu. Sitä pelättiin myös, niin kuin Luther pelkäsi siinä ukkosmyrskyssä, niin tuona ja ihmiset pelkäsivät ihan samaa asiaa, pahaa äkkikuolemaa, koska silloin ei ole välttämättä saanut sovitettua tekemiä syntejä, ja näin sitten on mahdollisesti edessä tie kadotukseen tai vähintäänkin pitkällinen oleskelu kiirastuneessa. Siis aikuista ihmistä ei voinut surmata. Hän oli jo tehnyt syntejä ja ei. Siinä voi aiheuttaa toiselle tämmöisen hirmuisen vahingon. Mutta entäs pikkulapsi? Se on synnitön. Ja kun pikkulapsen tappaa, niin se pääsee suoraan taivaaseen. Ja levisi jopa tämmöinen uskomus. Siis ihmiset, jotka saatiin kiinni tämmöisen kauhutyön jälkeen, niin he oli oikeasti sitä mieltä, että he on tehneet hyvän työn, koska näin he ovat saattaneet yhden sielun takaisin Jumalan voimiin. Ja se kuulostaa aivan absurdilta tämä ajatus, mutta se on täysin sen ajan uskonnollisten käsitysten mukaisesti niin ihan looginen ratkaisu. Joo, noin pitäisi toimia. No, mitä siinä on sitten oikeastaan tehtävissä? No, tämä aiheutti sen, että kehotettiin pappeja saarnoissa muistuttamaan ihmisiä, että kyllä elämä on kuitenkin tärkeä kuin kuolema. Ja itsemurha ei ole niin paha asia kuin viattoman ihmisen murhaaminen. Eli tätä uskon opetuksen tapaa vaadittiin muutettavaksi. No niin, eli vallalla oleva rakenne voi kasvattaa väärää. Samatenkin vallitsevat rakenteet niin ne saattavat estää uuden oppimista. Ja tästä käy esimerkiksi semmoinen uusiutuvan metaanin käyttö autojen polttoaineena. Uusiutuvaa metaania on esimerkiksi biokaasu, jota saadaan mädättämällä biojätteitä. Ja jätevesien puhdistamot, ne tuottaa isoja määriä metaania. Ja sitten esimerkiksi pellolta voidaan koota olkijätettä ja mädättää. Lehmän lannat laitetaan siihen samaan reaktoriin ja saadaan metaania. Mutta metaania saadaan myös niin, että sähköllä syntetisoidaan, ennenkin erotetaan vedestä vetyä ja sitten ilmasta, joka otetaan suoraan hiilidioksidia vaikka tehtaan piipusta, sellutehtaan piipusta ja syntetisoidaan kaasusta, hiilidioksidista ja vedystä metaania, joka on tämmöinen 1 hiilen ja 4 vetyatomin yhdistelmä. Hyvin yksinkertainen kaasu, mutta vetyyn nähden huomattavan kätevä, se ei ole niin herkkä räjähtämään. Ja se on isompi molekyyli kuin vetymolekyyli, niin se ei karkaa myös astioista, ei niin helposti ainakaan pois. Ihan kätevä polttoaine. 1 kuutio metanikaasua vastaa 1 litraa bensiiniä. Kun se puristetaan kaasuna tiukempaan, niin ei tarvitse, niin niitä mahtuu vähän useampia bensiinilitra-ekvivalentteja tankki, joku 340 litraa. Hyvin kätevä polttoaine. Mutta se tiedetään, miten se tehdään ja kaikki tekniikka on olemassa, mutta sitä ei vain tehdä. Ja kituutetaan vain aina näiden fossiilipolttoaineiden kanssa.
niin se rakenne, joka tässä nyt estää tämän siirron, on se, että meillä on olemassa bensiinin jakeluketjut. Ja sitten on vielä niin kuin öljy-yhtiöitä, joiden intressissä ei missään nimessä ole se, että esimerkiksi täällä Pohjois-Karjalassa ruvettaisiin valmistamaan liikennepolttoainetta, joka niin kuin ei edellyttäisi oikeastaan mitään muuta kuin, että puhdistetaan tämä biokaasu ja sitten paineistetaan tankkiin. Se on hyvin yksinkertainen prosessi. Ei tarvita mitään nesteen öljyjalostamoja, semmoisia hirmupitkiä putkistoja kuin mitä löytyy tuolta etelämpää. Ja tässä siis semmoinen vallitseva rakenne estää nyt tämän uuden asian oppimisen, eli sen, että ruvetaan käyttämään biokaasua tai uusiutuvaa metaania. Sähköllä tuotettu ihan yhtä hyvin. Itse asiassa, kun meillä nyt on lisääntynyt tämä tuuli- ja aurinkosähkön tuottaminen oikein hurjassa määrin, niin ei ole sen parempaa tapaa varastoida sähköä kuin tehdä niistä polttoaineita. Se voi tehdä metaaniksi tai sitten siitä syntetisointia jatketaan ja saadaan sieltä sitten bensiiniä tai vaikka diiseliä lopputuloksena. Mutta selvä, eli tämmöinen olemassa oleva rakenne voi estää uuden oppimista, ja tämä on tullut havaittua kyllä. Suomessa niin ei ole edistynyt ollenkaan metaanin käyttö. Sitten voi olla, että rakenteita ei haluta muuttaa. Ja niitä ei haluta muuttaa sen takia, että koska pelätään, että jotain pahaa tapahtuu, jos niitä lähdetään muuttamaan. Ja yksi esimerkki tästä on tilanne, jossa niin sellutehtaan omistajat kuin työntekijätkin yritti vastustaa pyrkimystä vähentää saastepäästöjä. Eli sellutehtaasta laskettiin vesistöihin semmoista prosessissa käytettyä lipeää liuosta, jossa oli sitten myös orgaanista jätettä, ligniiniä lähinnä. Ja nämä saastutti pahoin niiden sellutehtaiden alavirran puolella olevat vesistöalueet. Ja tähän tuli sitten tarve, 60-luvulla herättiin Suomessakin siihen, että hyvänen aika, ihminenhän näköjään pystyy tuhoamaan teoillaan niin ympäristöä. Ja myös sellutehtaat laitettiin kovalle. Ja itse muistan semmoisen tapahtuman, jossa sellutehtaan oikeasti työntekijätkin oli sitä mieltä, että tässä ei ole mitään järkeä, että tämä ympäristön varjeleminen tulee niin kalliiksi, että koko tehdas on pakko seisauttaa. Se myöhemmin lakkautettiinkin se tehdas muista syistä. Mutta mitä siinä sitten tapahtui Suomessa itse asiassa? Meillä tuli tämä esto, että ei saa laittaa enää niitä mustalipeää liemiä niin laskee vesistöihin. Ja ligniini, jossa oli sitten ligniiniä, tätä puun sideainetta, joka pitää sen puukuidut koossa. Niitä ei saa nyt päästä enää vesistöihin. No siitä oli kova älämölö hetken aikaa, kunnes sitten keksittiin, että hyvänen aika, siitähän voidaan sitä jäteliemestä poistaa vettä. Sitten ne sai sen jäteliemen puristettua semmoista, sitä kiintoainetta oli kokonaismäärästä 60-80%, eli tosi paljon vettä poistivat kyllä sitä. Ja sen jälkeen ne rupesivat polttamaan sitä. Ja yhtäkkiä kävi ilmi tämmöinen hämmästyttävä seikka, että sellutehdas, joka ennen oli ollut melkoinen sähkön kuluttaja, muuttui sähköntuotantolaitokseksi, että se pystyi myymään ulospäin sähköä, sitä mitä se sai, kun se poltti tämän mustalipeän. Ja tässä tapauksessa siis tämä pelko, että nyt jos me muutetaan rakenteita, aineellisia rakenteita, tätä jäteliemien käsittelyjärjestelmää, niin se johtaa tehtaiden lakkaamiseen ja Suomesta loppuu teollisuus kokonaan, osoittautui totaalisen vääräksi. Mutta olisiko tämä keksintö tullut käyttöön? Suomessa se tehtiin mitään. Jos ei olisi kielletty jäteliemien laskua veteen. Ja minun vastaus on, että ei olisi tullut. Sähkö on Suomessa edelleenkin niin halpaa, että ne olisi pyörittänyt vanhalla systeemillä ja
meidän vesistöt olisi tosi jännässä kunnossa nykyään. Sitten rakenteita voidaan myös ihan tietoisesti ryhtyä muuttamaan, jotta ihmiset toimisivat toivotulla tavalla. Ja esimerkiksi näin on käynyt tuulivoiman kanssa, että tuulivoiman rakentaminen ei juuri edistynyt. Mutta sitten tehtiin tällainen ratkaisu, että annetaan takuuhinta tälle tuulisähkölle, että jos sillä saadaan innostettua tätä rakentaa tuulivoimaloita, ja näihin tapahtui. Niitä rakennettiin lyhyessä ajassa tuommoinen 2500 megawattia, semmoinen tuottoteho nimellinen. Se meinaa, että siellä on 2500 megawattia, ne on tuommoista 3 megawatin voimaloita, niin lähelle 1000 voimalaa on sitten Suomeenkin tullut. Ja tästä on sitten kovasti valitettu, että kun meillä on tämmöinen takuuhintajärjestelmä, eli automaattisesti veronmaksajien rahoja siirtyy näille tuulivoimala-firmoille. Mutta siinäpähän sitten oli näin, että kun oli siinä kyllä vaihtoehtoja muitakin ollut investointituki yhtenä, mutta tämä takuusähköjärjestelmä oli tietysti semmoinen houkutteleva, erityisen houkutteleva, se on ollut tuottoisa. Se laitettiin siis, tämä syöttötariffihinta laitettiin aivan liian korkeaksi ja se on tullut kalliiksi veronmaksajille, mutta voidaan sitä tarkistaa nyt sitten uudelleen. Ja mitä on kuitenkin tapahtunut nyt, niin on tullut lisää osaamista ja nyt on jo näin tilanne, että ei tarvita enää takuuhintaa eikä tukia ydinvoimalla. Ydinvoimalan rakentamiseen tarvitaan aivan järjettömät määrät rahaa ja myös niin kuin kuluttajat maksaa siitä ihan mahdottomia määriä, esimerkiksi sähkönsiirtohinnoissa. Nimittäin niille pitää rakentaa sitten ihan toisenlaiset sähkönjohtoverkot kuin mitä nämä perusverkot oikeastaan ovat. Että siellä tulee erittäin kalliita investointeja, joka tehdään sähkön ostajien kustannuksella. Mutta puhutaanpas tuulivoimalasta. Niin nyt jo voidaan tuulivoimalla rakentaa kannattavasti, että se myös tuottaa tässä erittäin huonossa markkinatilanteessa niin hyvin, että se kannattaa. Mutta se perusidea vielä, palataan tuohon metaaniautoon, joka meni metaanikaasulla. Niin nyt on siitä ollut puhetta, mitä tehdään sille sähkölle, kun tuulee kovasti ja sähköä tuottaa nämä tuulivoimalat tarpeettoman paljon. Mitä sille tehtäisiin? Niin tässä nyt olisi ratkaisu. Tehdään niistä, sillä ylivoimasähköllä varastoidaan se metaani, tai bensiini, tai dieseli. Ja se on siellä ja pysyy. Mutta tähän tarvitaan silloin joku semmoinen taho, joka koordinoi tämän toiminnan. Tämä ei ole helppo. Siis yleensä rakenteiden muuttaminen on kaikkea muuta kuin yksinkertaista. Siellä aina löytyy joku taho, joka sanoo, että onhan meillä tämä nyt olemassa ihan tämä systeemi, että minkä takia tätä pitää lähteä muuttamaan. Tämä toimii ihan hyvin. Aina löytyy tämmöisiä. Silloin siinä ei ole oikein muuta vaihtoehtoa kuin poliittinen päätös. Ja annetaan vähän insentiiviä, eli kannustitta siihen, että tämä muutos tapahtuu. Ja jos ei muuta, niin perustetaan valtion yhtiö ja hoidetaan se sillä. Näin meillä tehtiin Nesteen kanssa, näin meillä on tehty puunjalostusyhtiön kanssa, eli Ensohan oli valtion hallinnassa. Näin meillä on tehty aikanaan koneteollisuutta, eli Valmetti traktoreineen päivineen. Näin meillä on tehty apulantateollisuutta, Oulun typpitehtaat rakennettiin valtion rahalla. Se on tehtävä nyt taas kerran uudelleen, vaikka kuinka jotkut sanoo, että valtion ei pidä lähteä sotkeutumaan markkinoiden toimintaan. No, voin sanoa, markkinat eivät näitä ongelmia ratkaise. No niin, mutta se rakenteet on monella tapaa mukana. Ja ne kasvattaa, että joku tällainen, että sanotaan, että nyt pitäisi autoilun päästöjä vähentää, niin miten nämä vähennät, jos ei ole vaihtoehtoa ja oikeasti tarjolla, että esimerkiksi sähköautot ei ole mikään vaihtoehto tällä hetkellä. Akustot ovat niin
ne vaatii niin paljon semmoisia metalleja, joita ei löydy kuin sieltä sun täältä. Ne tunnetut varannot niin on nopeasti käytetty loppuun. Meidän on pakko löytää joku uusi systeemi siihen, ja silloin se on. No, esimerkiksi jatketaan tällä polttomoottorilla ajamista, mutta varastoidaan sähköbensiin. Näin se menisi. Ja rakenteiden muuttaminen on todella vaikeaa, sillä on aina vastustusta ja mikään ei ole niin helppo tyrmätä joku uusi idea kuin sanomalla, että meillä on jo toimiva käytäntö. Näin siinä menee. Siis tuossa on kuvattu se, mitä Suomessa tällä hetkellä tuntuu olevan tämä suhtautuminen tuulivoimalaan ja tuulivoimaan joillakin ihmisillä. Eli ne olisi valmiit laittamaan sen tuulivoimalla hajalle. Ja tuo kuva voisi kuvata sitä. Tämä on Don Quixote, joka hyökkää sitä tuulivoimaa vastaan. Mutta toinen minusta todellisempi tulkinta tulle kuvalle on se, että ihminen, joka yrittää lähteä yksin näitä rakenteita muuttamaan, niin se on mielipuolinen työ ja tehtävä. Et pitäisi kyllä löytää ainakin kavereita sitä muutosta aikaan saamaan. Yksin et sitä voi tehdä. Mikään järkiperuste ei riitä. Mutta selvä, siis rakenteet, miten ne meitä kasvattaa eri tavoin. Sitten on sellaisia rakennemuutoksia, joilla on ihan tietoisesti tähdätty johonkin suotuisena pidettyyn päämäärään. Ja enää sitä ei välttämättä tunnisteta, että tämän rakenteen takana löytyy joku tämmöinen yhteys tähän kasvatuksen maailmaan. Ja yksi tällainen esimerkki on kasvattavat kanavat. Ja tämän idean taustalla on, tämä on nyt siitä Åbo-Tidningarista löydetty semmoinen muistuma Suomen historiasta. Ja silloin elettiin 1700-lukua ja 1700-luvun alussa suuren Pohjansodan myötä, joka päättyi siis Uudenkaupungin rauhaan 1721. Kaikki nämä menetettiin, ne Karjalan kannakset ja muut alueet, mitä siellä oli. Mutta myös Baltia menetettiin, eli Viro, Latvia, Liettua. Ne oli olleet Ruotsin kruunun voittomaina ja se oli koko Ruotsin valtakunnan vilja aitta. Suomenkin tuli viljaa Baltiasta niin paljon, että ei oikeastaan suomalaisten viljelysten kehittäminen ei ollut tarpeen. Tällainen peltoalan raivaaminen, niin sitä ei kannattanut raivata, koska hinta, mikä sille viljalle saatiin, oli sen verran heikko johtuen siitä Baltiasta tulevasta halvasta viljasta. Ja näin oli, että vielä 1700-luvun lopulla Suomeen tuotiin jatkuvasti viljaa ulkomailta. Me ei oltu omavaraisia. Ja papeille annettiin tehtäväksi, että saarnatkaa nyt sieltä saarnastuolista ahkeruuden hyvettä, että kyllä pitää niin kuin peltoa raivata ja viljaa tuottaa, että päästäisiin tästä ulkomaisesta tuonnista eroon. No, Henrik Gabriel Portaan oivalsi, että eihän tästä tule mitään, että opetus ei riitä, jos kasvuympäristö on sellainen, että se ei kannusta ahkeruuteen. No mikä siinä on sitten ratkaisu? Mikä on ongelma? No se ongelma oli se, että sanotaan, että sisämaassa jossain Jyväskylän korvissa metsien keskellä siellä joku innostus raivaamaan peltoa ja kasvattaa viljaa ja tuottaa sitä enemmän kuin mitä itse tarvitsee. Miten se kuskaa sen viljan pois sieltä Keski-Suomesta sinne, missä sitä sitten voidaan käyttää? Eli rannikolla oli kaupunki. No, vesiä pitkin. Ei onnistu, on huonot yhteydet, koskia on paljon, siitä ei pysty, ne ei ole purjehtimiskelpoisia ne vedet. No entäs talvella reellä? Joo, kyllä, hyvä idea. Laitetaan nyt se reki täyteen sitä viljaa ja heppalle sitten vetämään rekeä. No heppa tarvitsee ruokaa. No onhan siinä sitä viljaa, mitä syöttää. No niin on, ja kun päästään perille, niin kuormasta on syöty niin paljon, että sitten tulomatkalle riittää oikeastaan loppu. Ja tätä se Portaan, että ei se riitä tämä opetus.
kun ei ole mitään järkeä tuottaa semmoisia viljamääriä, jotka olisi, niin kuin ylittäisi sen oman tarpeen, koska sitä ei saa minnekään järkevästi kaupattua. Mutta hänellä oli ratkaisu. Me tarvitaan parempia kulkuyhteyksiä. Ja Euroopasta jo tiedettiin, että siellä oli tehty kanavia, ja se oli niin kuin kanavien rakennuskautta oli tämä 1700-1800-luku. Valtavat määrät, hirvittävät kilometrimäärät rakennettiin kanavia, jotka oli siis monesti ihan insinöörityön semmoisia mestarinäytöksiä, että kun alhaalla menee joki, niin sen yläpuolella on silta. Ja mitä se silta onkaan? Se on itse kanava, joka menee sen joen yläpuolella. Siellä voi purjehtia yhtä aikaa niin alhaalla jokea pitkin laiva ja ylhäällä sitä siltaa pitkin siellä olevassa kanavassa laiva. Portta oli sitä mieltä, että Suomenkin pitää tehdä nyt kanavia, että saadaan se vilja sisämaasta kuljetettua rannikolle. Ja näin, jos kun näin tehdään, niin sitten myös nämä viljelijät saa työlleen paremman palkan. Ja tämä artikkeli oli aivan valtavan hieno lukea sitä lehdestä, kun siis oikeasti miten terävästi Porttaan näki sen tilanteen. Ja niin kuin mulle tuli silloin ajatus mieleen just tästä, että niin kuin välineet, tämmöiset niin kuin kasvatus on muutakin kuin, että sanotaan, että toimikaa näin ja ohjataan kohti parempaa toimintaa. Ei, kasvuympäristöäkin pitää muokata, jotta se kasvatus kantaisi hedelmää. Tässä oli muuten toinenkin ratkaisu sitten, jota Porttaan ehdotti, että perustetaan sisämaahan kaupunkeja, ja näin muuten tehtiin. Siis kanavia meillä ei ole vieläkään muuta kuin tuo Viipurin kanava. Ja on puhuttu, että Kymijokeen tulisi kanava, mutta se on ilmeisesti niin kallis operaatio, että se ei ikinä maksaisi itseään takaisin. Toisaalta silloin ei tarvitse sitä Viipurin kanavasta maksaa vuokraa enää. Mutta oikeasti Portta ehdotti myös kaupunkien perustamista, ja näin tapahtui sitten. Tampere perustettiin 1700-luvun lopulla. Ja siinä oli ideana, että nyt ei tarvitse mennä sinne rannikkokaupunkeihin myymään viljaa, vaan voitiin mennä siihen kuivalla maalla olevalle kaupunkiin sen sitten markkinoilla niin myydä ne viljat. Hyvä idea. Ja näin siinä sitten kävi kyllä, että kun nämä markkinat rupesi aukenemaan ja tämä työ niin rupesi kantaa, että sitä tuli muutakin kuin vain hyvä mieli, niin kyllä sitten viljantuotanto kasvoi ja lisääntyi rajusti ja Suomesta tuli omavarainen ja on tälläkin hetkellä viljan suhteen omavarainen, jos vaan haluaa olla. Kyllähän niin kuin halpaa ruista esimerkiksi saa mukaan. Sitten tämmöinen kuin toinen rakenteelliseen liittyvä kysymys, tämmöinen ojentaminen tai kurinpito tai laillisuus. Niin oli sellainen tapa tuossa vielä 1700-luvulla, että raskaista rikoksista tuomittiin kuolemaan ja sitten miedommista rikoksista niin pakkotyöhön tai sakkoihin, joissain maissa niin galereihin sitten myöskin pakotettiin näitä pahointekijöitä. Mutta sitten oli tämä nimenomaan yksi, mikä oli rangaistusmuotona hyvin yleinen, oli julkiset teloitukset. Ja ne oli todellakin julkisia, ne tehtiin jossain, saattoi olla kaupungin torilla tai muuta. Tässä on kuva tämmöistä teloitustapahtumasta. Tässä teloitus tapahtuu miekalla, eli lyödään tuo pää poikki, mutta sillä näkyy näitä muitakin vaihtoehtoja, eli tuossa on taaempana on tämmöinen hirsipuu ja siellä roikkuu tuommoinen ihminen. Ja sitten on telipyörä, eli kärrinpyörä, jonka päälle ihminen sidottiin. Ja sitten hakattiin luu kerrallaan luut murskaksi tältä ihmiseltä, niin että se kuoli sisäiseen verenvuotoon. Tai sitten voi olla myös, että kun kerran pää on katkaistu, niin se on tämä torso sitten nostettu vielä muistutuksessa tuon pyörän päälle. Noin. Siis, mutta julkiset teloitukset, niin ne aiheutti epäjärjestystä ja sitten siinä oli ongelma, että kun se oli semmoinen
juhlava tilaisuus. Voi sanoa, että se 15 minuuttia julkisuudessa niin voi saada tuon aikaan niin, että hankki itselleen kuolemantuomio ja pääsi sitten sinne torille pasteereilaamaan. Niin ne oli juhlavia tilaisuuksia. Sinne tultiin jonossa tämä pyöveli. No se pyöveli ehkä odotti paikallaan, mutta siinä oli pappi mukana. Tässäkin näkyy, miten pappi on kumartuneena tämän telotettavan ääreen ja vielä antaa siinä viimeistä hoitelua. Ja ennen kuin tämä telotus on alkanut tämä vaihe, niin ilmeisesti tälle vangille tai telotettavalle on annettu mahdollisuus puhua yleisölle. Ja jotkut pitivät opetuspuheen kertoa, että katsokaa nyt minuakin, että minä olin hyvä poika, mutta jouduin huonolle teille ja katsokaa mihin joutuu, kun jos ei kuuntele niitä opetuksia, mitä pappi ja vanhemmat ovat hänelle lapselle antavat. Voi olla, että kuolee tällä lailla telotuspaikalle ja se oli semmoinen hieno opetuspuhe ja kansa kuuntelee siellä järkyttyneenä tai miten onkaan. Sitten oli semmoisia telotettavia, jotka pitivät hyvin semmoisen reippaan puheen, jossa oli huvittavia käänteitä, kertovat vitsejä ja muita, ja sitten loput no niin, eiköhän panna toimeksi. Ja hyvin noin niin kuin reippaan mielin menivät tuonen sijoille. Ja nyt se 15 minuuttia, että hetken aikaa olet kaikkien huomioiden kohteena, niin innotti joitakin semmoisia murheen alossa eläviä tähän suisidiaalimurhaan, just mitä oli puhetta aiemmin. Eli murhasivat pieniä lapsia tai murhasivat jonkun semmoisen ihmisen, joka joutikin heidän mielestään kuolla. Ja sitten päätarkoituksena oli juuri se, että ne pääsivät nousemaan tuonne pyövelin teilauspaikalle ja ehkä pitämään puheen. Ja nämä muuten suisidiaalimurhat, niin se on edelleenkin vielä meillä olemassa. Niin aivan selvästi jotkut tämmöiset joukkosurmat on sellaisia, että se ihminen, joka sen tekee, hän on niin kuin kääntänyt kaiken sen kärsimyksen, mitä hän kokee niin kuin joutuneensa kohteeksi, kaiken sen vääryyden, semmoiseksi ihmisvihaksi, summittaiseksi ihmisvihaksi, joka sitten puretaan tämmöiseen joukkosurmaan. Ja se tilanne, että kun sitten tulee tämä laillisen väkivallan käyttäjätaho, eli se on poliisi tai joku muu tällainen iskuryhmä paikan päälle, niin ne suorastaan pyytää, että heidät ammuttaisiin. Ja näin ei tietysti siinä tilanteessa pitäisi ikinä tehdä. Noin. Mikä on sitten ratkaisu? No ratkaisu oli se, että julkisista näytöksistä luovuttiin. Ei enää annettu mennä torille. Sen sijaan telotus tapahtui vankilan sisäpihalla esimerkiksi. Ei kukaan ollut näkemässä, ei ollut väkijoukkoa siellä huokailemassa tai ehkä kannustushuutoja sanomassa, ei mitään. Vain pyöveli ja sitten virkamiehet ja vartijat, muutama vartija. Sitten, mutta sen lisäksi niin ajateltiin, että ehkä rangaistuksia pitäisi kehittää muuton, että ja tavoitteeksi otettiinkin se, että tämmöinen rankaiseminen, niin se ei olisi kosto, mitä se aiemmin oli ollut, vaan tämmöinen yritys palauttaa tämä ihminen, rikoksentekijä, yhteiskunnan jäseneksi takaisin. Ja niinpä tuossa 1700-1800-luvulla alettiin kohentaa vankilaoloja ja sitten pikkurikollisille perustettiin työsiirtoloita ja ylipäätään ajatuksena oli se, että yritetään saada nämä ihmiset takaisin normaaliseen elämään, hankkimaan elantonsa muullakin kuin tämmöisellä rikoksen keinoin. Ja täällä on nyt sitten, onkohan nämä nyt jotain pellonraivausporukkaa tai muuta, mutta tämä nyt on semmoinen, jossa on tällaisia vähäisempiä rikollisia niin työpalveluksessa. Tuossa on taas moderni vankila kuvattuna. Tämä on semmoinen Panoptikon niminen vankilatyyppi, jossa yksi vartija pystyy seuraamaan
kaikkia vankeja yhtä aikaa. Se nyt ei mikään hirmu kasvattava laitos sinällään ollut just tämän niin kuin valvontasysteeminsä osalta, mutta muuten niin vankiloista tuli tällaisia, jossa annettiin palkintoja siitä, pikkupalkkioita tai eri oikeuksia hyvästä käytöksestä, ja toiveena oli se, että vanki ei enää koskaan palaisi takaisin tähän vankilaan. Noin. Eli tässä tämä rakenne oli se julkinen teloitus, joka aiheutti ongelmia, että suorastaan aiheutti rikollisuutta. Sitten semmoinen rakenne kuin hautaaminen. Ne ihmiset kuolevat ja ihmiset sitten haudataan jonnekin. Ja tästä saattoi tulla ongelmia, nimittäin pitkän aikaa oli ollut tapana, että vainajat haudattiin siunattuun maahan, ja se siunattu maa oli siinä aivan kirkon äärellä. Ja kaikkein halutuimpia paikkoja, jonne ei kyllä kaikki saaneetkaan pääsyä, niin oli kirkon sisäpuoli ja mahdollisimman lähellä alttaria. Ja näitä vanhoista kirkoista vieläkin näkee, siellä on näitä hautapaasia lattiassa. Sinne on haudattu ihmisiä, ja se hautakivi on ikään kuin, tai sen haudan kantena. Se on lattiana nyt. Tuolla Turun tuomiokirkossa tällaisia muun muassa on. Sitten tuommoinen tavallinen kirkko, niin selvä, siinä on lautalattia, niin sitten avataan lattia ja haudataan sinne se vainaja, ja sillä hyvä. Ja tästä tuli ongelmia tästä käytänteestä. Ensinnäkin siihen kirkkomaan ympärille ei mahdottomasti vainajia mahtunut. Se oli aika pieni se muurin ympäröimä alue kirkon ympärillä. Ja kun haudat sitten loppuhautapaikat, niin jouduttiin vanhat hautapaikat ottamaan uudelleen käyttöön. Ja mitä luita siellä oli, niin ne sitten koottiin ehkä luukellariin tai jätettiin sinne sen vanhan haudan pohjalle ja sitten haudattiin siihen uusi ihminen päälle. Ja tätä pidettiin huonona juttuna sen takia, että nyt siellä oli ehkä arvokkaitakin yhteisön jäseniä haudattu, semmoisia, jotka oli saanut aikaan kaikenlaista hyvää. Ja nyt kun sinne tuli uusi kierros tälle hautumaalle, niin ne vanhat hautamuistomerkit jouduttiin hävittämään pois. Ja näin menetettiin myös sen ihmisen muisto siinä samalla, se paikka, mihin hänet oli haudattu. No, tämä oli yksi semmoinen. Eli tavallaan tämä tapa haudata siihen kirkon välittömään läheisyyteen johti siihen, että historia hävisi. En historiasta niinkään puhunut, vaan tämmöinen menneenä aikoina eläneiden ihmisten muisto menetettiin. Ja sitten nämä kirkkohaudanneet. Taloillahan kun haudattiin, niin ei se nyt paha asia ollut ollenkaan sinällään muuten, mutta tulee kesä. Sitten ne alkaa lahota ne ruumiit. Niin kirkoissa oli kesäaikaan niin kauhea katku ja lemu, että ihmiset saattoi oksentaa sen kauhean hajun takia. Ja siihen aikaan ajateltiin, että taudit leviää semmoisten mätäkaasujen avulla. Tuossa nyt yksi sellainen kuva tällaisesta lääkäristä, se voi olla esimerkiksi koleran ajalta tai joku muu kulkotauti on meneillään. Niin lääkäri oli tämmöinen naamio, jossa oli pitkä tämmöinen nokka. Ja tämän nokan kautta sitten tuli ilma, ja siinä nokassa oli jotain kangasrasuja tai muita, jotka oli kamferispriihin sitten kasteltuja. Ja sillä niin kuin yritettiin estää se, että ei tartu niin kuin se mätäkaasu ei pääse haittaamaan. Periaatteessa ihan oikein ajateltu, että tämmöisen niin kuin ilmankin kautta niin voi viruksia tulla ja tarttua, mutta aika tämmöisiä käytettiin myös silloin, kun oli ruttoepidemia meneillään, ja se taas levisi kyllä kirpuista, jota levitti sitten taas puolestaan rotat. Että se ei kyllä auttanut tuohon
Eikä kolera toinen oli semmoinen, missä voi olla, että käytettiin koleran takia, lavantaudin takia tuommoista naamia. Se oli ihan turhaa, koska se saastuneesta vedestä taas sitten kolera levisi ja lavantauti. Mutta kuitenkin nämä ajateltiin, että mätäkaasu on se, joka aiheuttaa sairauksia. Ja nyt kirkko, jonne pitää tulla joka viikonloppu, joka sunnuntai vähintään, että siellä on sitä mätäkaasua, niin sehän nähtiin, että se on niin kuin taudin leviämispiste, niin kuin nykyään sanottaisiin viruslinko, niin sen ajan semmoinen tautilinko. Ja tälle piti saada nyt muutos. Paitsi, että niin kuin se ellottava haju on olemassa, sitä pidettiin terveysuhkana ja pohdittiin, että mitä nyt sitten tehtäisiin. Ja sitten keksittiin, hyvänen aika, että ennenkin niin nämä menneiden sukupolvien ihmisten muisto, se olisi hyvä säästyä sillä lailla, että niin kuin olisi se hautamuistomerkki, jonka voisi sitten vaikka opettaja vie oppilaansa katsomatta, selvä, että hän on haudattu siellä se henkilö, joka rakennutti sairaalan tuonne tai oli pitkäaikainen pastori tuolla, joka edisti isorokon rokotuksia ja muita tällaisia. Sellaisia mainekkaita, ansioituneiden ihmisten hautoja tarvittiin, että olisi paikka, jossa voitaisiin saada konkreettinen kosketus hyveeseen ja hyveelliseen elämään. Tarvittiin konkreettisia esimerkkejä ja hautamuistomerkki oli jotain. Sitten ajateltiin myös, että hautausmaa voisi olla ikään kuin puisto. Se on semmoinen muistopuisto. Ja jossa ihmiset voisivat virkistäytyä ihan oikeasti, käydä kävelyllä. Ja niinpä sitten päädyttiin semmoiseen ajatukseen, että pitää erikseen perustaa hautausmaat. Pois semmoinen, missä on enempi tilaa, että voidaan kunnolla haudata ihmisiä, ei tarvitse yhtenään niitä vanhoja kalmoja nostaa esiin, että saadaan uudet tilalle kaivettua, vaan että voisi olla rauhassa ne haudat ja ne muistot säilyvät. Tarvitaan hautausmaa. Ja siinä oli siis kaksi asiaa, mitä ajettiin takaa. Toisaalta kirkosta loppui se kauhea katku. Enää kirkossa ei ole sitä. Kiitos tämän keksinnön. Ja toinen, että on semmoinen tosiaan muistelupuisto olemassa, jossa voi käydä muistelemassa vainajia, omia läheisiä, mutta myös muita ihmisiä. Ja näin niin kuin saadaan kaksi kärpästä lyötyä yhdellä iskulla. Tehdään hautausmaa. Uusi rakenne, uusi ympäristö. Ja en tiedä, kuinka moni käy tämmöisiä vaikutteita hakemassa hautausmaalta, mutta kunhan niitä vuosikymmeniä teillekin kertyy, niin huomaatte jossain välissä, että hautumaalle on siirtynyt aika suuri osa niistä ihmisistä, joita tunti silloin, kun oli itse joku alle 20. Noin, mutta tämä oli yksi ajatus sellainen, jota niin kuin ei varmaan tule ensimmäisenä mieleen, että okei, että hautausmaa, no siinä haudataan ihmisiä. Mutta se on pitänyt erikseen suunnitella ja meillä edelleenkin haudattaisiin ihmisiä sinne kirkon juureen, jos tätä ratkaisua ei olisi tehty. Ja kaikkialla Suomessa on esimerkiksi nämä hautausmaat nyt muualla kuin sen kirkon lähellä. No ei ihan joka paikassa, mutta ainakin se on semmoinen sitten kirkko rakennettu myöhemmin, että siinä on voitu varata isompi alue tähän hautausmaata varten. Sitten semmoinen rakenne kuin osuuskunta. Kun Suomeen ruvettiin puuhaamaan osuuskuntia tuossa aivan 1800-luvun lopulla, 1900-luvun alussa, niistä oli edeltänyt tämmöinen keskustelu ja huolen aihe kuin tämmöinen kapitalismin hillitön eteneminen ja siitä aiheutuva proletariaatin määrän räjähdysmäinen kasvu. Siis proletariaatti tarkoitti köyhälistöä, jotka just pysyy siellä niin kuin, että riittää rahaa ruokaa, mutta eipä paljon mihinkään muuhun. Ja sitten joillakin on sitä varallisuutta niin suunnattomia määriä, että ne ei ikinä elämässään pysty niitä kuluttamaan. Tätä pidettiin uhkana. Ja nyt minä tarkoitan semmoisia kirjoituksia, joita on julkaistu suomenkielisissä
aikakauslehdissä, joiden lukijakunta oli suomalaista lukeneistoa, oppisäätyä. Ja sitten joitakin oli varmaan tällaisia valistuneempia talonpoikaissäädyn ja porvarisäädyn edustajia, jotka luki niitä lehtiä. Ja nämä oli fenomaanien suomenmielisten lehtiä. Ja fenomaanien ominaislaatuna oli se, että siis suomenkielistä pääomaa ei juuri ollut. Suomessa oleva pääoma oli ruotsinkielistä. Ja tästä ilmeisesti johtui, miten tällaiset, niin kuin Yrjö-Sakari Yrjö-Koskinen, joka myöhemmin osoittautui hyvin konservatiiviksi, niin suhtautui tähän proletariattikysymykseen vakavasti. Ja siellä oli pohdintaa jos tästä, että mihin se johtaa, jos tämä pääomien keskittyminen voi jatkua esteettömästi, jos siihen ei tehdä mitään, niin onko seurauksena se, että meillä käy niin kuin on ennustettu käyvän, että tulee vallankumous ja sitä ei kukaan pitänyt hyvänä ideana. Että siirrytään semmoiseen jonkinnäköiseen sosialismiin, jota sitten myöhemmin Neuvostoliitossa kokeiltiin, Kiinassa kokeiltiin, Kambodsassa kokeiltiin, Kuubassa kokeiltiin. On sitä kokeiltu aika monessa paikkaa ja se on erittäin vaikea toteuttaa. Ainut sosialismi, joka toimii aivan järjettömän hyvin, on pohjoismainen sosiaalidemokraattia ja pohjoismainen hyvinvointivaltio. Että se on sellainen, joka on kyllä toiminut aivan loistavasti, mutta muuten nämä kokeilut ovat olleet epäonnistuneet. Ja etenkin se ajatus, että se tehdään vallankumouksena, niin se nähtiin hirvittävänä pelkona. Ja sen takia oli ihan oikeaa semmoista halua yrittää jotenkin ratkaista tämä ongelma ennen kuin se pääsee räjähtämään käsiin. Ja ongelmana oli siis se, että miten estetään pääomien kasautuminen yksiin käsiin. Ja se halu ratkaista tämä yhteiskunnallinen kysymys, tämä puhuttiin muuten tällä nimellä kuin yhteiskunnallinen kysymys. Sitten oli naiskysymys, oli myös mitä puhuttiin, työväenkysymyksikin oli, mutta se perusongelma just siitä, että kuinka estetään, että rikkaudet ja omaisuus ei kertyisi yksin käsiin, mitä siinä voidaan tehdä? Miten voitaisiin estää varallisuuserojen kasvu? Siis tällaisesti puhuttiin tuohon aikaan ja niin Suomessahan päästiin varsin pitkälle siinä, että loppujen lopuksi tasataan näitä varallisuuseroja. Ihan fiksu homma. Mutta oli toinenkin tapa. Nimittäin osuustoiminta. Ja osuustoimintahan menee sillä lailla, että siinä joukko ihmisiä kokoontuu yhteen ja järjestää jonkun toiminnon yhdessä. Ja jokainen sen toimintoon osallistuva on osakas, mutta siinä jokainen voi omistaa vain yhden ainoan osuuden. Sitten ei voi olla niin, että joku ostaisi suurimman osa osuuksista ja sitten saa siitä päätösvallan. Ei, vaan kaikilla voi olla vain yksi ainut osuus tämän osuuskunnan jäsenistä. Nykyään tätä on muutettu osuuskuntalakia silleen, että nyt voi olla useampiakin osuuksia, mutta ei se äänivaltaa lisää. Sen sijaan sitä tuottoa se lisää. Noin. Ja nyt näitä osuuskuntia perustettiin. Siellä oli osuuskauppoja, tämä on yleisin. Ja siinä oli perusideana juuri se, että niin kun hankitaan tuotteet edullisesti, myydään ne osuuskaupan jäsenille, joka halvempaa hintaa. Eli esimerkiksi maksettiin ihan normaali hinta, mutta vuoden lopulla tehtiin semmoinen osuuspalautus näiden ostojen mukaan. Niin sitten tulikin rahaa takaisin. Ja tämä on ollut valtava suksee Suomessa. Meillä oli yhtä aikaan 2 semmoista osuustoiminnallista kauppaketjua. Oli Elannon ketju, eli tämä työväenliikkeen osuusliike, ja sitten oli tämmöinen pellervolainen S-ketju, osuuskauppojen ketju. Ja ne on toiminut hyvin ja menestyneet, ja sen menestyksen yksi salaisuus on siinä, että otetaan nyt vaikka tämä Pohjois-Karjalan osuuskauppa. Se on Pohjois-Karjalan alueella toimiva. Sitä ei ennenkään kukaan voi ostaa,
koska se on osuuskauppa. Sitten toisekseen tämä osuuskauppa ei oikein voi lähteä investoimaan maakunnan ulkopuolelle. Eli luontaisin tapa on, että investoidaan siihen paikkakunnalle. Ja vaikka se tuntuu, että nyt joka paikassa on sitä S-ketjua ja S-markettia ja ABCtä, niin se on kuitenkin, se on aina niiden osuuksien osakkaiden omistamaa, paikallisten ihmisten omistama kauppa, ja se hyvä jakautuu maakuntaan. Tämä on ollut tosi tärkeä juttu. Jos vähänkin mietitte, mitä se tarkoittaa, että rahaa, joka käytetään täällä kulutukseen ja joka tuottaa voittoa, niin että se jää pyörimään tähän paikalliseen kulutukseen, niin mikä valtava merkitys sillä on. Eli tämä osuuskauppa oli yksi tapa, jolla yritettiin estää sitä, että tämmöinen pieneläjien rahat eivät niin kuin hulahtaisi jonnekin tuntemattomaan, jonnekin kauas. Ja se on toiminut tosi hyvin. Sitten on osuuspankkeja, ja tämä on toiminut vielä paremmin. Osuuspankit on ihan ihmeellinen yksikkö. Pankkikriisistä se selvisi oikein hyvin. Säästöpankki oli se tuhoutui siihen pankkikriisiin, mikä oli 90-luvun alussa. Mutta osuuspankit selvisi hyvin, ja siinä oli perusteena se, että näillä ei ollut semmoista yhteistä keskusorganisaatiota, joka olisi päässyt huusaamaan rahoja, josta olisi annettu määräyksiä paikalliskonttoreiden johtajille, että miten pitää lainaa ruveta antamaan. Osuuspankki on toiminut semmoina, että sen on talletukset tullut näitä paikallisilta ihmisiltä, siellä on osakkeita tai osuuksien omistajia, ne on paikallisia ihmisiä. Mutta nämä on monesti hyvin vakavaraita pankkeja, tekevät semmoista pienimuotoista bisnestä, ovat rahoituslaitoksia ja hirmu tärkeitä sellaisia. Ja taas kerran niin se hyöty ei lähde maakunnan rajojen ulkopuolelle. Siinä on vielä sellainenkin juttu, kun noita osuuspankkeja ruvettiin tekemään. Niin itse asiassa muuten näille osuuskaupoillakin on ollut omia kassojaan, niin kuin Elannolla oli oma semmoinen säästökassansa, joka sitten taas kaatui omiin ongelmiinsa. Siitä voitte lukea vaikka historian kirjoista. Siinä oli vain todettakoon näin, että oli huonoa hallintoa. Mutta niin kuin osuuspankit, niin ennen kuin niitä ruvettiin perustaa, osuuspankkeja tai säästökassoja, niin köyhillä ihmisillä ei ollut mitään mahdollisuutta tallentaa rahojaan minnekään. Esimerkiksi COP, mikä silloin oli Kansallisosakepankki, se oli tarkoitettu tämmöiselle tukkukauppiaille tai semmoiselle ylipäätään, jolla oli enemmälti rahaa käytössä, mutta joku maatyöläinen tai metsuri, sen ajan tukkijätkä, niin ei se voinut tallentaa rahoja oikein minnekään. Ei ollut mitään minne rahoittaa tai tallentaa näitä, mutta sitten kun tuli osuuspankit, niin sitten se oli mahdollista. Ja näin semmoinen pienituloinenkin ihminen saattoi kartuttaa säästöjään pikkuhiljaa ja sitten kun tilanne tulee sopiva, niin ostaa itselleen vaikka mökkösen, missä asuu. Sitten oli koneosuuskuntia. Tuossa on tuommoinen, tuo näyttää olevan muuten itse asiassa pärehöylä, kun siinä on noita puupöllejä. Ja se on varmaankin tuo kone on ollut, että se on useampi talo ostanut tämän, perustanut osuuskunnan ja ostanut tämän laitteiston, ja sitä sitten on aina käytetty, kun talon pärekattoa tai piharakennusten pärekattoja pitää uusia. Ei tuommoista itselleen kannata yksin ostaa, että semmoinen osuuskuntana niin onnistui. Niin se oli pärekaton kesto, saattoi olla, että se oli 30-40 vuotta ehkä, ja sitten se piti aina uusia. Ja jos niitä rakennuksia oli useampia siinä pihapiirissä, niin niitähän sai uusia muutaman vuoden välein aina jonkun katon. Ja tuossa on siis kuva tuossa alan oikealla alhaalla, niin tämä on osuuskaupasta kuva. Ja sitten siellä on ilmeisesti, ei tuossa kyllä ainakaan osuuspankkia ole, mutta eiköhän tuossa nyt näy se
900-luvun alun alkupuolen niin semmoinen asumisympäristö, mikä Suomessa on ollut varsin yleinen, että ne on ollut vaatimattomia oloja, siinä on ollut peltoja ympärillä, navetta, aittoja jonkun verran, mutta näistä tuli aina sitä tuottoa kuitenkin sen verran, että rahaa oli vähän enemmän, ja nyt oli hyvä, kun oli joku paikka, minne voi laittaa nämä rahat talteen kasvamaan korkoon. Noin, eli maaseudun pieneläjienkin taloudellista asemaa, niin nämä sitten tämmöiset järjestelmät niin hyvin petras. Ja tämä oli sitten sellainen juttu, kun osuuskuntia ruvettiin perustamaan Suomessa, niin myös todettiin tällainen, tai kun sitä kannustettiin, että näitä kannattaa perustaa, niin yksi asia oli just semmoinen, että osuuskunnan jäsenenä nämä ihmiset oppii talousasioita, pitämään huolensa myös omasta taloudestaan, pitämään kirjanpitoa, tarkistamaan kirjanpitoja yhdistyksissä, mutta myös sitten semmoista henkilökohtaista taloudenpitoa sillä lailla, että esimerkiksi osuuskaupat, niin niille oli kielletty antamasta luotolla tavaroita. Ja se merkkasi silloin sitä, että se oma rahankäyttö piti miettiä, että miten tässä oikeastaan nyt toimitaan, että suunnitelmallisuutta tulla siihen rahankäyttöön. Ja esimerkiksi jos on jotain isompia hankintoja, niin ei sitä suinkaan luotolla saanut, niin sitten piti ruveta pankissa pikkuhiljaa kerryttämään pankkitiliä ja odottaa, että kun siellä on kylliksi rahaa, niin sitten tehdä se osto. Eli tämmöisen myös säästäväisyyteen se kannusti ja semmoiseen harkitsevaiseen rahan käyttöön. Ja tämä oli totta kyllä, että siihen se muuten kannusti ja opetti. Itse olen saanut tämän opin, semmoista kultapossukerhoa on täyttänyt ja sitten osuuspankilla oli omanlainen massinsa ja rahaa sinne aina tuli kerättyä välillä sitten sukkapuukon avulla niin sieltä pois otettuakin, mutta se on taas toinen juttu. Sitten on olemassa rakenteita, joiden yhteensopivuus kasvatuspäämäärien kanssa on sellainen, että sitä vähän jää miettimään, että onko ne yhteensopivia. Ja näitäkin otan nyt muutaman esille, että nuo olisi rakenteita, jotka tukivat. Siinä oli niin kuin kasvatukselliset ajatukset takana, kun ne laitettiin käytäntöön. Me ei enää muisteta sitä. Että tekään varmaan tiennyt, että S-ketju on joku semmoinen, että se alun pitäen ollut ajateltu myös tämmöinen, että se kasvattaa ihmisiä semmoiseen järkevään taloudenpitoon ja muuhun. Mutta nyt sellaisia rakenteita, jotka on olemassa ihan kasvatusympäristössä ja joten niin kun ne on niin itsestään selviä, että ei niitä huomaakaan. Mutta että jos sitä vähän tarkemmin rupeaa miettimään, niin siinä miettii, että onkohan tuo sittenkään ihan hyvä juttu. Siis tämmöisiä rakenteja kasvatuksen ristiriitoja. Tässä on nyt sitten yksi sellainen, eli oppilasarviointi. Oppivelvollisuuskoulusta puhutaan seuraavasti. Tämä on siis perusopetuslaista otettu. Tavoitteena on tukea oppilaiden kasvua ihmisyyteen ja eettisesti vastuukykyiseen yhteiskunnan jäsenyyteen sekä antaa heille elämässä tarpeellisia tietoja ja taitoja. Siis tämä on se tavoite, mikä on annettu, ja tämän niin kuin oppivelvollisuuskoulu on itse asiassa se, mikä on aikanaan, minkä takia perustettiin kansakoulu. Eli kansalaisia piti tehdä. Se oli se päätehtävä. Semmoisia osaavia, hoksaavia, jonkin verran avarakatseisimpia ihmisiä, kuin mitä heistä tulisi, jos koulua ei olisi. Sivistyneitä ehkä jopa. Ja tämä on meillä nyt edelleenkin oppivelvollisuuslaissa tehty, mainittu tämä asia. Ja sitten meillä on oppilasarviointi. Tämä tehdään asteikolla 4–10 ja ihan oikeasti sopisi kysyä useammin kuin nykyään tehdään. Ei tätä niin kuin kukaan kysy enää edes. Että miten oppilasarviointi on sopusoinnussa tämän
oppivelvollisuuskoulun päätavoitteen kanssa. Miten edistää oppilaiden kasvua ihmisyyteen ja vastuuskykyiseen yhteiskunnan jäsenyyteen se, että joku 1/4 oppilaista oppii lähinnä sen, että heistä ei ole oppijoita ja ne on huonompia kuin muut. En todellakaan käsitä, mikä on se pedagoginen arvo, joka saadaan sillä nykyisellä arviointijärjestelmällä. Ja tämä on minusta oikea ongelma. Se syrjäyttää osan koululaisista oikeasti, koska heillä on koulumenestys niin huono johtuen siitä ehkä, että kotona ei ole tukea, koulussa ei ole kyllin tukea ja kotona ei ole tukea. Ei ole oikeanlaista tukea. Ja se voi jättää niin kuin pysyvän jäljen tähän ihmiseen ja vaivata häntä loppuikänsä. Kunnes sitten tulee jotain avoimen yliopiston väylän kautta yliopistoon ja saa huomata täällä, että hänelle on opetettu aivan vääriä asioita. Hänelle on nimittäin opetettu, että ei ole ollenkaan hyvä opiskelija, ei kykene opiskelemaan, mutta yliopistossa huomaankin, että pystyypäs opiskelemaan. Siis jossa on silloin tehty virhe, jos tämmöinen niin kuin herätys täytyy tapahtua aikuisiällä. Selvä. Tämä on yksi semmoinen asia, jota kannattaisi oikeasti. Minä toivon, että tästä vielä joskus keskusteltaisiin sen sijaan, mitä nyt tapahtuu, että ministeriö, opetushallitus varmaankin rakentaa tälläkin hetkellä jonkunnäköistä kriteeristöä sille, että mikä on 5. osaamisen taso, mikä on 6. osaamisen taso. Ei hitsi, pitää puhua siitä, että mikä on hyvän osaamisen taso, eli 8. taso. Ja jos sen alle menee nämä suoritukset, niin sitten pitäisi opettajaa ruveta katsomaan tiukasti silmiin, että hei, miten nämä opetat, kun nämä ei tavoita tätä hyvän osaamisen tasoa, johon opettaja sanoo, että kun meillä on niin paljon opettavia asioita, jolloin voitaisiin ruveta keskustelemaan opettajakunnan kanssa siitä, että hei, mikä teidän mielestä olisi hyvän osaamisen taso, ettei meillä olisi liikaa materiaalia, että opiskelijat ja oppilaat voisivat oikeasti perehtyä asioihin, heillä olisi mahdollisuus ymmärtää, mistä tässä on kyse, sanokaa, mikä oppiaines on sellainen, joka antaa hyvän tason kaikille, ja se voidaan taata, että kaikki sen saa. Jos kaikki ylimääräinen, mikä siihen lisätään, niin se on liikaa. Jos ei oppilaalla on mahdollisuus ymmärtää asioita, niin silloinhan tämä koko perustavoite on hukattu. Ja tässä on takana semmoinen ajatus, jälleen kerran, kun me siellä jo aiemmin on sanonut, että historiassa on se erikoinen piirre, että se antaa mahdollisuuden nähdä asioita uudella tavalla. Niin olenpa lukenut sellaisenkin tekstin, jonka otsikkona oli jotain tällaista, että virkamieskoulu vai kansalaiskoulu. Ja siinä sanottiin, että meillä on nyt koulu sellainen, joka pyrkii ohjaamaan ihmisiä vain virallisille urille, mutta ei enää käytännön urille tai ylipäätään elämää varten. Tämä julkaistiin 1800-luvun lopulla. Ja siinä verrattiin oppikouluun, eli minä sanoisin, että se vastasi nykyistä peruskoulun yläastetta, se oppikoulun opiskelu, ja kansakoulua toisiinsa. Ja kansakoulusta sanottiin, että siellä tehdään kansalaisia, oppikoulussa tehdään virkamiehiä, ja se on virhe. Ja minä olen sitä mieltä, että meillä nykyään peruskoulun yläaste on virkamieskoulu, ja se on suuri virhe. Mutta tätä ajatusta ei olisi voinut tulla, jos minä en olisi lukenut sitä 1800-luvun lopulla julkaistua tekstiä, jossa tämä kissa nostettiin pöydälle. Että ollaanko me täällä tekemässä niin kuin tällaista kansalaisia kasvattamassa ollenkaan. Noin. Toinen semmoinen, jossa voi sanoa, että rakenne ja kasvatus on ristiriidassa, niin on maanpuolustus. Meillä on tätäkin laki sitten säätelee, asevelvollisuuslaki, ja toteaa, että jokainen miespuolinen Suomen kansalainen on asevelvollinen sen vuoden alusta,
jona hän täyttää 18 vuotta sen vuoden loppuun, jona hän täyttää 60 vuotta, jollei jäljempänä toisin säädetä ja niin edelleen. Ja tämä on se niin kuin järjestelmä, joka Suomessa on valittu sen takaamiseksi, että meillä olisi suvereniteetti. Ja se maksaa jonkun verran, mutta saa se vähän maksaakin. On niin kuin palovakuutus, että ei sitä palovakuutusta siksi oteta, että pelätään, että talo palaa, vaan sen takia, että jos se palaa, niin ei jäädä puille paljaille. Tämä on osoittautunut varsin edulliseksi ratkaisuksi. Siinä aina välillä kuuluu, että siinä menee nuorilta miehiltä 1 vuosi sitten elämää hukkaan, mutta siis silleen, että kun ne eivät ole tuottavassa työssä, niin mikä kansantaloudelle tappio siitä tulee. Mutta se ongelma, mikä tulee, on tässä, että miksi vain miespuoliset? Asia pitäisi olla muutoin järjestetty kuin sukupuolisidonnaisesti. Sitä en pidä järkevänä, että kaikki olisi siellä nyt intin kävisi. Siitä ei tulisi yhtään mitään, mutta jonkunnäköinen kansalaispalvelu olisi ehkä hyvä olla olemassa. Ja tästä on puhuttu ja ehdotettu tätä kansalaispalvelun näkökulmaa, jolloin niin kuin enemmän vapaaehtoisuudesta olisi tuo asepalvelus ja sitten kaikki kävisi kuitenkin jonkunnäköisen palveluksen. Ja sitä kannattaisi ehkä ruveta hahmottelemaan. En tiedä, kykeneekö enää Suomi tähän tämmöiseen uudistukseen. Ja pahoin pelkään, että me mennään nyt sitten sotilasliittoon eli NATOon. Ja se hoidetaan sillä luulotuksella, että armeija voidaan laittaa hyvin pieneksi ammattiarmeijaksi ja luotetaan siihen, että kyllä se Amerikka meidät pelastaa, jos sota tulee. Se on kallis ratkaisu. Se on todella kallis ratkaisu ja se tullaan maksamaan se hinta muun muassa sillä lailla, että meille sitten sinkkiarkuissa lähetetään suomalaispoikia tuolta maailmalta. Ainut sotilasliitto, jonka minä muuten hyväksyn, jos tästä ruvetaan puhumaan nyt tästä niin kuin maanpuolustuspolitiikkaa, niin on liitto Ruotsin kanssa. Tai sitten jos tulee Euroopan unionin omat puolustusvoimat, niin sitten tilanne on toinen. Se on ihan järkevää. Sitten yksi sellainen, jossa myös minusta näkyy tämmöinen rakenteen ja kasvatuksen välinen ristiriita, ammattikoulutus. Tätä säätelevässä lainsäädännössä todetaan, että niin kuin ammattikoulutuksen tarkoituksena on antaa mahdollisuus ammattitaidon osoittamiseen sen hankintatavasta riippumatta, kehittää työ- ja elinkeinoelämää ja vastata sen osaamistarpeisiin. Tällaista niin kuin yhteiskuntarelevanssia. No, miksi tätä ei voi tehdä jo lukiokoulutuksen puolella? Miksi on niin, että meillä on niin kuin osa menee ammattikouluun peruskoulun jälkeen, mutta toiset jatkaa sitten ihan niin kuin peruskouluun edelleenkin, pysyen hyvin tarkkaan yhteiskunnan ulkopuolella ja odotellen sitä hetkeä, että kun valmistuu ylioppilaaksi ja sitten ruvetaan miettimään, mitä maailma on ja mitä elämä on ja mitä sitä tekisi työksi ja muuta vastaavaa. Suomessa jossain välissä puhuttiin semmoista kuin nuorisoasteesta, mutta se tyrmättiin Suomessa semmoisena sivistyksen niin kuin romahduksena, mikä sitä seuraa. Siis tuossa joskus, olikohan vielä 80-90-luvullakin jotkut. Puhuttiin sitä, että nuorisoaste pitäisi olla, mutta se torjuttiin vetomalla siitä, että ei meille mitään ruotsalaista systeemiä ruveta ottamaan. Semmoinen jonkunnäköinen lohdutuspalkintona sitten annettiin mahdollisuus suorittaa kaksoistutkinto. Eli yhtä aikaa ammattikoulu ja lukio, mutta se oli niin raskas, että eihän sitä voi suorittaa. Sen sijaan voisi olla nuorisoaste, joka voisi olla ammattipainotteinen ja sitten opiskelupainotteinen vaihtoehto, mutta että kaikilla olisi jonkunnäköisiä ammattiopintoja siinä nuorisoasteella. Voisi hyvin ajatella, että meillä olisi tämmöinen ei niin opillinen tämä toinen aste. Neljäs tämmöinen rakenteen ja kasvatuksen ristiriita, niin se on nyt kotoutus. Ja tätäkin säädellään omalla lainsäädännöllä. On muuten hyvä tutustua näihin lainsäädäntöihin, mitkä tätä kasvatuksen alaa säätelevät. Niin todetaan siinä laissa, että lain tarkoitus on tukea ja edistää kotoutumista ja maahanmuuttajan mahdollisuutta osallistua aktiivisesti suomalaisen yhteiskunnan toimintaan.
Näin hienosti sanotaan ykköspykälässä. Kakkospykälässä täsmennetään. Lakia sovelletaan henkilöön, jolla on voimassa oleva oleskelulupa Suomessa. Ja tämä on asia, jota minä en voi ymmärtää. Tänne tulee ihminen, joka hakee oleskelulupaa tai turvapaikkaa, niin hän joutuu ottelemaan oleskelulupaa vähintään sen 1-2 vuotta. Ja sitten kun hän saa sen, niin sitten alkaa kotoutuminen. Mitähän tämä ihminen tekee sen 1 tai 2 vuoden aikana? Ei se nyt siellä vastaanottokeskuksessa nakota koko aikaa. Siinä tapahtuu tietysti näitä sen 1-2 vuoden aikana, mitä he odottavat sitä oleskelulupaa, niin he kotoutuu koko ajan. Ja kotouttajina ovat ne heidän maamiehensä tai aiemmin maahan tulleet pakolaiset, joihin näillä ihmisillä on yhteydet. Ja ne kertoo, että miten Suomessa asiat hoidetaan ja miten se sujuu oikein tämä touhu. Se ei ole kyllä minusta se paras tapa hoitaa kotouttamista. Ja tämä on iso ongelma tällä hetkellä. Se niin kuin tuottaa jatkuvasti ongelmia se, että meillä on ihmisiä vastaanottokeskuksissa, jotka ei tunne suomalaista yhteiskuntaa alkuunkaan, joille oikeastaan niin kuin on opetettu vain olemista ulkopuolisena ihmisenä, jota ei haluta tänne oikeasti. Se tulee jättämään jäljen ihmiseen. Ja me ei tarvitse nyt sanoa mitään, että niin kuin nämä, jotka on tullut tuolta niin kuin tässä vasemmalla yläkuvassa, niin tämä on luultavasti nyt Lähi-idästä tulleita pakolaisia. Että se kohtelu, miten heitä kohdellaan, niin tuntuu, että eikö ihmiskunta opi mitään. Siinä vieressä on toinen kuva. Nämä on toisen maailmansodan alta pakenevia juutalaisia, jotka siis Saksan armeijaa pakenivat. Näitäkään ei haluttu ottaa vastaan. Ja ajateltiin, että miksi te ette pysy siellä, missä te olette, ja kyllähän ne yrittikin, ja nehän tapettiin. Pitää kantaa moraalinen vastuu jossain tilanteessa asioista. Ne, joilla asiat on hyvin, niin ei ne nyt voi vain sanoa, että no pysykää siellä, mitä te olette lähtenyt sieltä oikein tunkemaan tänne meidän rauhamme häirittämään, niin kuin on tämä oikealla alanurkassa oleva kuva. Tästä on noussut ihan älytön meteli ja minä ihmettelin, että mitä se tarkoittaa, kun jotkut sanoo, että ei kai niin kuin vertas pakolaisia, mitä tuli silloin 2015, evakkoihin. Siis tämä on edelleenkin meillä se sama ongelma, mikä oli silloin, kun evakot lähti Itä-Suomesta tuonne Muonne-Suomeen. Liian moni niistä sai todella kauhean vastaanoton. Et meidän kyllä täytyy miettiä, että jollakin lailla se vastuu täytyy kantaa. Ja yksi tapa on se, että me otetaan näitä niin kuin meille tänne maahan vastaan vastaanottokeskuksiin. Ja se länsimaisen elämäntavan tutuksi tekeminen, niin se pitää aloittaa heti, kun ihmiset tulee tänne. Vaikka tiedettäisiin, että niistä suurosa palaa takaisin, mutta että ne palaisi hiukan viisaampana. Ja taas kerran, jos se kotouttaminen aloitettaisiin, tai se on väärä nimi on kotouttaminen. Tänne mitään kotouttamisia tarvitse, vaan se, että annetaan ne perustiedot, että ihminen ymmärtää ympäröivää yhteiskuntaa, sitä uutta kulttuuria, pystyy toimimaan siinä häkeltymättä ja ehkä sitten saa joitain semmoisia taitoja, joita hän tarvitsee tulevaisuudessa. Esimerkiksi, että vastaanottokeskuksissa opetettaisiin englannin kieltä, koska siitä heille on oikeasti etua. No niin, mutta siis tässä on todella, tämä meidän sanoo, että tämä on ehkä massiivisimpi ongelma, mitä meillä tällä hetkellä on. Että meidän tämä surkea tapa kohdata pakolaisia tuottaa ongelmia, harhakäsityksiä ja esimerkiksi niin kyllä siinä ihan hirmuisen korostettuna on tämä, että miten hyvä sosiaalijärjestelmä meillä on ja miten täällä tuetaan kaikki. Että se on ehkä asia, jota kyllä sekin pitää opettaa, mutta ei se nyt ainut asia, mitä opetetaan, niin saisi olla. Noin. Kasvatusfilosofian rakenteet. No, tuossa nyt äsken siis kävin läpi niitä
tilanteita, joissa olemassa olevat rakenteet tuntuu, että ne on vasten tätä kasvatustavoitteita. Ja nyt sitten katson vähän yleisemmin tätä. Kasvatusfilosofia, siis se ajatus siitä, mihin kasvatuksella on pyrittävä, mikä on hyvä kasvatus. Tämä kasvatusfilosofia kiinnittyy ihan konkreettisiin kasvatuksen rakenteisiin. Se on niissä läsnä. Ja siis nämä kasvatuksen rakenteet, nämä aineelliset ja henkiset rakenteet, joita tuossa edellä on käsitelty molempia, niin ne ovat tämän kasvatusfilosofian manifestaatioita, semmoisia ilmentymiä. Ja nämä pelaa nyt näin yhteen. Eli itse asiassa, jos kasvatuksen rakenteet, niin ne voi myös määrittää sen, minkälainen kasvatusfilosofia voi elää niissä rakenteissa. Ja vastaavasti kasvatusfilosofia voi muokata näitä kasvatuympäristön rakenteita, kasvuympäristön rakenteita. Ja nämä pitäisi aina huomata, että siis kasvattaja ei yleensä niin ole mikään semmoinen, joka on joku ihmisen kanssa tekemisissä, vaan siinä pitää myös katsoa se ympäristö, jossa tämä ihminen elää ja mitä sille ympäristölle pitäisi tehdä, että tämä kasvuympäristö mahdollistaisi sen kasvatuksen tavoitteiden saavuttamisen. Tämä on kasvatustyössä minusta tärkeimpiä asioita, joita pitäisi pitää mielessä. Esimerkiksi koulutuskuljetukset, niin nekin ilmentää omanlaista kasvatusfilosofiaa. Minkälaista siis? No esimerkiksi me on osallistunut tämmöiseen Jonni Joutavan lehtikirjoitteluun aiheesta, pitääkö joku koulu lakkauttaa vai ei. Koulu, jossa oli oppilaita ihan riittämiin niin kuin vanhojen mittojen mukaan, ennen kuin kunnille annettiin oikeus itse päättää siitä, että lakkautetaanko koulu vai ei. Me kirjoitin siinä, että se on muun muassa, että jos ajatellaan tällaista koulua, niin ei se ole vain koulu, vaan se on itse asiassa koko kylä, josta silloin puhutaan. Ja se kylä voi kasvaa ja kehittyä. Ja voi olla tavoitteena, että on tämmöisiä elinvoimaisia kyliä. Oletteko ikinä kuullut tämmöistä puhuttua? Minä olin kuullut, ja myös siinä kunnassa puhuttiin herkästi sitä, että miten pitää olla elinvoimaisia kyliä. Eli se oli selvä kasvatusajatus. Ja kuitenkin heillä oli se ajatus tai niin kuin mielipide, että siitä se kylä piristyy, kun sen koulu lakkautetaan. Minä en voinut sitä ymmärtää. Koulukyydit on se, että ihmiset kuljetetaan sieltä kyliltä sitten sinne keskuskouluun. Ja tämä kylä sitten kokee semmoisen hiljaisen kuoleman. Ei se voi enää siitä mitenkään toipua. Ei sinne tule kukaan perhe muuta sille kylälle ikinä koskaan milloinkaan, koska siellä ei ole kylää, koulua. Ei ole siis kylää, ei ole enää, vaan on vain yksittäisiä taloja, koska kylällä pitää olla joku keskus. No esimerkiksi tämä on yksi sellainen, missä näkyy tämmöinen rakenteen muutos siihen ja kasvatusfilosofia. Eli jos kouluja lakkautellaan ja laitetaan lapset linja-autoihin ja busseihin, takseihin, kuljetetaan keskuskoululle, niin silloin siinä ei kyllä ole ainakaan mitään tällaista elävät kylät ajattelua takana. Vaan se on ihan tämmöinen pääasia, että kirkonkylä säilyy hengissä, piste. Ja kunta itsenäisenä tietysti. Noin. Me väitän näin, että jokainen uusi kasvatuksen rakenne, niin se edustaa tietynlaista kasvatuksen filosofiaa. Ja näin tapahtuu joko tietoisesti tai tietämättä. Ja usein on niin, että sitä ei tiedosteta, että siihen kuuluu joku kasvatuksen filosofia. Ja näin myös koulurakennuskin, niin se voi edustaa omanlaistaan kasvatusfilosofiaa. Tuossa on nyt koulurakennus Suomesta. Tämä on tuolta, sanoisin 60-luvulta peräisin. Tämä on värikuva, niin kuin huomaatte. Sen huomaa noista ikkunoista, että siellä on sinistä sävyä nähtävissä. Muutenhan tämä on semmoinen, tuo mieleen masentuneen ihmisen painajaisunen.
harmaa rakennus, siinä ei ole mitään väriä, ei ole missään. Hyvin monotoninen rakenne, mutta järjestäytynyt, järjestelmällinen. Tuossa on toisenlainen sitten koulurakennus, tämä on Bangladeshista. Ja tämä on semmoinen käsin tehty koulu puutavarasta. Ja tässä taas se koulu jotenkin antaa vähän toisenlaisen kuvan siitä, että niin kuin se sisältää jonkun toisenlaisen semmoisen kasvatusfilosofisen viesti. Jos tuo on semmoinen järjestyksen, kurinalaisuuden viesti, mikä on tuossa suomalaisessa koulurakennuksessa, tällaisia vieläkin rakennetaan minusta arkkitehtuurin semmoisia huippuilmentymiä, mutta jotka näyttää niin kuin lasin ja betonin murheelliselta leikiltä. Mutta tämä, niin tämä bangladesilainen koulu, niin siinä on jotain semmoista, joka laittaa ajatukset liikkeelle. Sitten löytyy myös tämmöinen erikoinen koulu Etelä-Afrikasta, joka kertoo sitä, että miten niin kuin voi olla hyvin kummallisia ratkaisuja tehty ja siitä huolimatta ne näyttää tosi hyvältä. Tässä on siis merikontista tehty koulu ja siinä tunnit kyllä pidetään tuolla koulussa. Sen tietää, että tuohon kouluun ei mahdu kovin montaa luokkaa. Sen täytyy olla siis semmoinen koulu, jossa on useampia luokka-asteita samaan aikaan luokassa. Se on mielenkiintoinen, yhdysluokka ylipäätään on hyvin mielenkiintoinen semmoinen ympäristö opettajalle ja myös oppilaille. Jotkut opettajat siitä kärsii, kun on yhdysluokka. Minusta se on ollut aina tosi hienoa olla yhdysluokkaopettaja nimenomaan. Siinä on nämä nuoremmat ja vanhemmat ja ne on keskenään vuorovaikutuksessa ja parhaimmillaan auttaa toisiaan näissä opinnoissa. Nuoremmat jo saavat tuntumaan siihen, mitä ensi vuonna on tiedossa ja vanhemmat taas kertaa huomaamattaan alemman luokan asioita siinä samassa tilassa ollessaan. Se on jännä, että tämä yhdysluokkasysteemi on Suomesta haluttu hävittää kokonaan pois. Se on todella nerokas keksintö ollut aikanaan ja nyt se on sitten hävitetty. Mutta selvä, eli tuommoinen koululuokka, jossa on luultavasti useita luokka-asteita samassa. Siinä on katto, jonka tarkoituksena on tietysti osittain niin estää tätä merikonttia kuumenemasta silloin, kun päivä paistaa kirkkaalta taivaalta, aurinko paistaa. Mutta toinen juttu on se, että sen tarkoituksena on kerätä vettä tuolla katolla. Eli se on vedenkeruualusta. Sitten siellä on tuo ulkona, niin siihen on tehty tuommoinen amfiteatterimainen juttu, jossa voidaan esittää asioita. Okei, tämmöinen kokonaisuus. Ei todellakaan vastaa suomalaista käsitystä siitä, mitä on koulurakennus. Näissä, kun kouluja on lakkautettu, niin siellä on muuten annettu tämmöisiä perusteita siihen, miksi se lakkautetaan. Yksi on ollut tämmöinen, että ei ole asianmukaisia teknisen käsityön tiloja, johon minä sitten niin kuin olen kyllä aina niin kuin miettinyt, että mitä hänen kuvittelee, että ne alakoulussa oikein tekee sillä teknisillä käsitöillä. Että pitääköhän olla ihan pajaa siinä kuudesluokkalaisilla. Ne saisi sillä takutella sitä peltipalasta, naputella siitä semmoisen kuhmuraisen löylykauhan kupin, joka sitten laitetaan semmoiseen rautaan, joka on väännetty mutkille, että sitten niin kuin voi viedä kotiin semmoisen hyvin kyllä hellyttävän näköisen, mutta melko lailla yhden tekevän tuotteen. Mutta onpahan peltiä kokeiltu silloin tehdä. Sen voi tehdä muuten myös ulkona. Ja toinen, mitä sanotaan, niin ei ole asianmukaisia liikuntatiloja. Ja tämä on toinen, mitä me on niin kuin aina miettinyt, että mitähän nämä niin kuin ajattelee, että ne lapset liikkuu tuossa kuutosluokkaan asti. Että se kyläkoulu on monesti semmoisen, että siinä on metsän vieressä se koulu, ne on koko metsäliikunta-alueena käytettävissä. Latu alkaa siitä, kun ensimmäinen ukko lähtee, eli minä opettajana hiihtämään suksilla ja lapset tulee perässä, latu tulee siinä.
Mutta se koulu on just sen takia oltava semmoinen tietty koulu, ja sen takia pitää lakkauttaa näitä muita kouluja, että siellä voitaisiin tehdä just näitä asioita, joilla loppujen lopuksi ei ole yhtään mitään merkitystä sen kannalta, että millainen kansalainen siitä ihmisestä kasvaa. Onko se aktiivinen, oma toiminen, kykenevä itse tekemään asioita, vai semmoinen, joka aina viedään johonkin erikoisluokkaan. Nyt me sitten tässä seuraavana niin harjoittelemme vähän liikuntaa. Siis uudet välineet ja toimintatavat, ne on yleensä yrityksiä vastata esiin nousseisiin ongelmiin. Ne on siis innovaatioita, ja osa näistä innovaatioista osoittautuu toimiviksi ja osa taas ei. Ja tämä kehityshistoria, miten tulee aina uusia innovaatioita, niin ne rakentuu enemmän sattumuksille kuin järjestelmällisille suunnittelutyölle. Ja tämä koskee myös suomalaista koululaitosta. Se, millainen se nyt tällä hetkellä on, niin sitä ei kukaan ole suunnitellut silloin, kun tämä kansanopetus oikein vakavassa mielessä otettiin käytäntöön 1860. Mutta mitä on sitten tämä koulutus saanut aikaiseksi tähän mennessä? Ja nyt en puhu vain, mitä oppilaitoksissa on tehty, vaan nyt meillä on mukana, kuulkaa, kaikki nämä muut tekijät, liikenneyhteydet, siellä on mukana osuustoiminta, siellä on mukana kirjastot, yleinen semmoinen niin kuin henki, että oppimista arvostetaan ja tällaista opillisia ponnistuksia niin pidetään tärkeinä. Niin mihin tämä suomalainen koulutuksen ja kasvatuksen tuottama, se, niin kuin, mihin se on johtanut, niin se kaikkein tärkein innovaatio, mikä siinä on tullut, on hyvinvointiyhteiskunta. Siihen me on päästy ja se on kyllä puolustamisen arvoinen jatkossakin. Ja tähän nyt päättyy tämä kasvatusta rakenteiden valossa tarkasteleva esitys.